Susanna Ones ja Lasse Nyman. Susanna on työskennellyt Wikimedia Suomessa, mutta tänään kertoo erityisesti mikrohistoria Wikistä ja OpenStreetMapista. Lasse puolestaan on Suomen metallin etsijöiden puheenjohtaja. Ja aloitetaan sinusta. Kerro, mitä tekee Suomen metallin etsijät? Suomen metallin etsijät on Suomen ainoa valtakunnallinen aidosti metallin etsintään keskittynyt yhdistys. Ja pyritään edistämään semmoista vastuullista metallin etsintää ja vastuullista kulttuurihistorian tutkimista. Ja koulutetaan ja tehdään yhteistyötä ammattilaisten kanssa. Se on meidän polku, jota kuljetaan. Eli ihan harrastuspohjalta? Harrastuspohjalta. Meillä on toki jäseninä ammattiarkeologeja ja historioitsijoitakin, mutta kyllä tämä on ennen kaikkea harrastus. Ja oikeastaan tämä harrastuspohjalta tekeminen, tai ainakin tekemisen aloittaminen yhdistää myös Susannaa tässä. Eli kerro kahdesta eri projektista. Mikrohistoria Wikistä voitaisiin aloittaa. Mikä se on? Onko mahdollista, että mä vedän nämä yhteen vähän niin kuin sellaisen toisen asian kautta? Mä olen tässä työssä tässä Wikimedian piirissä keskittynyt tällaisen muistiorganisaatioiden aineistojen tuomiseen näihin avoimiin ympäristöihin, Wikimedia-alustoille ja muuta. Ja käynnistänyt siellä yhteydessä tällaisen Wikimaps-projektin, jossa on tutkittu sitä, että kuinka karttatietoa voidaan hyödyntää Wikimedian projekteissa, kuinka erityisesti historiallista karttatietoa, kun me voidaan viedä skannattuja karttoja näihin avoimiin ympäristöihin, niin kuinka me voidaan sitten alkaa tuottaa niistä tietoa, joita me voidaan viedä edelleen tämmöisiin datasäilöihin ja kuinka me voidaan sitä taas käyttää siinä analyysissä. Ja sitten jos me hyppään sitten tähän kokonaisuuteen, niin ongelmaksi tulee, että Wikimedian ympäristössä erityisesti on tämmöinen rajoitus, jossa vähemmän merkitykselliset asiat, yksityishenkilöt, pienet paikat, vähäpätöiset asiat ei pääse näkyville. Ja OpenStreetMapissa puolestaan taas siellä on tämmöinen ground truth, eli asian pitää löytyä sieltä maastosta tai sitten se ei ole siinä kartalla. Eli tietyllä lailla juuri näiden molempien niin ongelmien ratkomiseksi ollaan kehittelemään tällaista konseptia mikrohistoria Wikistä, eli niin Wikistä pienelle historialle, niin kuin mä oon tehnyt tällaisen määritelmän. Yksityishenkilöiden historiaa, pienten paikkojen historiaa ja projekti ei ole käynnissä vielä, se on hyvin lähellä sitä, että se käynnistyy ja sillä on paljon ajatuksia siitä, että miten asiat toteutetaan, mutta se ei ole vielä olemassa, ei voi antaa luvia. Miten te olette molemmat vapaaehtoispohjalta lähteneet kukin tahoillanne toteuttamaan erilaisia asioita, niin mikä motivoi tällaiseen vapaaehtoistoimintaan? Kyllä mulla on ennen kaikkea tarinoiden kertomista niiden esineiden kautta, mitä me metallin etsijät nyt tehdään. Se on historian tutkimista, se on luonnossa liikkumista. Mulla se on kaikkea sitä, että ne esineet itsessään on vain esineitä päivän päätteeksi. Ja kaikki muut tieto ja tarinat siellä takana. Se on siinä. Oikeastaan ihan sama asia. Tämmöinen tiedon yhdessä tuottaminen, nimenomaan semmoisten useiden näkökulmien tuominen ehkä historian kirjoittamiseen, historiasta kertomiseen. Ja sitten mitä enemmän tätä on tehnyt, niin sitä merkityksellisemmäksi on tullut semmoinen yhdessä tekeminen, erilaiset kertotapaamiset ja hackathonit ja kaiken tyyppiset konfiguraatiot, missä asioita voidaan käsitellä aina vähän eri näkökulmasta tai uudella konfiguraatiolla yhdessä, ulkona, sisällä, milloin missä, ulkomailla, kotona, eri lailla. Jos ajatellaan teidän molempien kautta tykköstä ihan tieteeseen, niin miten esimerkiksi MikroWiki tai OpenStreetMap, miten ne voi hyödyttää tiedettä? No, aineistona, mitä mä nyt tästä mietin, niin aineistona tietysti suosittelisin käyttämään OpenStreetMapia, koska se on avoin ympäristö, jonne voi tuottaa sitä karttadataa, mikä tahansa niin kun, tutkimusprojekti voi tuottaa sen datansa ja julkaista sen OpenStreetMapin kautta, jos se on sellaista niin normaalia karttadataa, jolloin siis se niin rikastaa tällaista
tällaista karttapohjaa tiedolla, jota ehkä tämmöinen kaupallinen tuottaja ei voi tehdä. Ja sitten taas puolestaan sen aineiston hyödyntäminen vaikka karttapohjassa niin on hirveän suositeltavaa siitä syystä, että se on avointa ja sitä kannattaa kannattaa. Teettekö te jonkunlaista yhteistyötä arkeologien kanssa? Tehdään ehdottomasti, että siihen tähdätään ja se on oikeastaan kaikkein hedelmällisintä osaa tätä meidän harrastusta. Siitä, onko meistä arkeologeille apua, niin siitä ei enää oikeastaan tarvitse edes keskustella. Kysymys on siitä, että me löydetään ne parhaat tavat toimia yhdessä, tehokkaimmat tavat toimia yhdessä. Ja sitä kautta saadaan niin kuin taloudellisesti ja tuloksellisesti paras tapa toimia yhteistyössä. Kyllä. Onko teillä ollut jonkinlaisia haasteita tai jopa niin kuin kahnauksia siitä, että on löytynyt vaikka joku esine, että kuka sen sitten lopulta omistaa? Mihin se kuuluu? No, omistajuudesta ei välttämättä. En mä näkisi, että niistä on ollut kahnauksia. Se on aika selvää, jos mennään muinaismuistolain mukaan, kaikki yli 100-vuotiaat esineet kuuluu muinaismuistolain piiriin. Ne käytetään museovirastolla nähtävänä ja he tekevät sitten sen mukaan päätöksen, lunastaako he sitä vai ei. Mä näkisin, että meidän vastuulliseen metallin etsintään kuuluu se ajatus, että löydetään niille esineille oikea koti. Se koti voi olla museo, se voi olla museovirasto tai Kansallismuseon kokoelma, mutta se voi olla myös yksityishenkilö. Jos se esine on sellainen, jota me pystytään sitoa tiettyyn henkilöön, niin esimerkiksi hänen suvullaan, jos hän on edesmennyt tai muuten. Eli oikea koti. Minkälaisia hyviä käytäntöjä te olette sitten löytänyt siihen, että voi tehdä muiden vaikka viranomaisten tai tutkijoiden kanssa yhteistyötä? No, se on oikeastaan ennakkoasenteita oli varsinkin alkuun aika paljon. Eli metallin etsintää ei pidetty. Meidät nähtiin vähän semmoisena aarteenkaivajina ja irrotettiin esineet kontekstista ja sellaisina toimijoina, mutta sitten kun sen asenteellisuuden ja ennakkoasenteiden kanssa tehty tässä töitä niin vuosikausia, niin kyllä ne asenteet sieltä on hyvin paljon muuttunut. Jatkuvaa yhteistyötä tehdään, ei välttämättä julkisuudessa kauheasti näy, mutta kyllä sitä keikkaa on. Mä kuulin puhua, että Espoon historiaa olisi osittain jotenkin vähän kirjoitettu teidän toimesta uusiksi. Kerro vähän siitä. Eräs arkeologi sanoi näin, että metallinetsijät toivat rautakauden Uudellemaalle. En tiedä tuotiinko me sitä, kyllä se siellä oli, mutta meillä oli metallinetsijöillä hyvinkin ikään kuin avainrooli sen löytämisessä. Et jos mietitään nyt vaikka Espoon historiaa, tunnettua historiaa 5-6 vuotta takaperin, niin Espoosta ei käytännössä rautakautta tunnettu. Ja ensimmäiset rautakautiset löydöt, joita harrastajat teki Espoon alueelta ja vei Espoon kaupunginmuseolle nähtäväksi, niin ensimmäinen reaktio oli, että nämä ei ole kyllä Espoosta. No pikkuhiljaa ruvettiin löytää ja tuli lisää. Nyt tiedetään, että Espoossa on asuttu rautakaudella. Uudellamaalla on ollut rautakaudella liikennettä hyvinkin paljon ja koko ajan löydetään lisää ja lisää. Espoo on hyvä esimerkki siitä, jolloin museo on lähtenyt niin kuin mukaan aidosti. Espoon museo on myös ensimmäinen museo Suomessa, jonka kanssa tehtiin virallinen yhteistyösopimus. Eli viime talvena mietittiin, että mitkä meidän kummankin roolit on, mikä on museon rooli ja mikä on meidän harrastajien rooli. Ja voitiin kirjoittaa paperille, että miten me saataisiin se paras niin kuin lopputulos. Ja se sitten viime keväänä saatiin aikaiseksi. Nyt ollaan niin kuin virallisesti yhteistyössä, vaikka vuosia on jo yhteistyötä tehty. Tätä kautta mennään. Espoo on hyvä esimerkki siitä. No, Susanna, näet sä, että teidän sovellusten kautta voisi tulla jotain tämän tyyppisiä, jos ei nyt läpimurtoja, mutta kuitenkin olennaista tietoa? No mun mielestä se on niin sisäänrakennettu siihen. Ajatus siitä, että
toimitaan nytkin jo Wikimedia, vapaaehtoiset ja paikalliset organisaatiot toimii tiiviissä yhteistyössä muistiorganisaatioiden kanssa, museoiden ja arkistojen, tuoden sitä aineistoa sinne. Ja se, että, koska se on tietyllä lailla osallistumisympäristö, että se, että tässä nyt päästään nimenomaan näiden tutkijoiden ja amatööritutkijoiden yhteiseen niin kuin telmimiseen. Ja siellä ympäristössä, kun on samaan paikkaan tuotuna se asiantuntemus kaikilla eri tavoilla, on yhtä lailla se akateeminen tai ammatillinen asiantuntemus, ja sitten se sisäsyntyinen niin asiantuntemus siitä aiheesta. Ja kaikki ne aineistot on samassa paikassa ja se itsestään tuottaa uusia oivalluksia, mutta siis myöskin kun niitä asioita voidaan alkaa käsittelemään yhdessä niin, että kukin tuo sen oman ammattitaitonsa siihen pöytään tai asiantuntijan kanssa. Kyllä, joo, siis laittaisin sitten kyllä nyt vastaan. Herääkö yleisöllä tässä vaiheessa kysymyksiä tai kommentteja? Sä mainitsit, että teette tiivistä yhteistyötä, niin miten te käytännössä olette järjestänyt sitä yhteistyötä ja onko siinä ollut jotain haasteita toimijoiden välillä? Siinä on tällä hetkellä kova imu ja semmoinen formaatti, mikä on kaikista eniten minkälaisia on tehty, niin on ihan Wikipedian kirjoittamistalkoita, tilaisuuksia yhdessä muistiorganisaatioiden ja heidän omien sidosryhmiensä kanssa järjestää semmoisia pieniä editasoneja. Ja sitten me myöskin viedään näitä aineistoja massalatauksina kuvia Wikimedia Commonsiin ja sitten meillä on tämmöinen Wikidata-projekti kanssa, jossa sitten ollaan tehty, ajatuksena on niin kuin ollut alun perin niin kuin viedä nimenomaan datasetteja Wikidataan, joka on sitten vielä yksi Wikimedia-projekti, ei siitä sen enempää, jos haluatte kysyä siitä, kysykää multa. Mutta sitten on myöskin tullut uudenlaisia lajityyppejä, kuten esimerkiksi se, että Yle on alkanut käyttää asiasanotuksessa tätä Wikidataa, joka on yhteisöllisesti tehty tietokanta, ja se niin alkudataa on tuolta Wikimedia-projekteista, mutta sitä rikastetaan nimenomaan kaikilla tällaisilla yhteistyöprojekteilla erilaisilla niin vakavasti otettavien toimijoiden datalla. Ihmisten ajasta kilpaillaan ihan tosi paljon nykypäivänä. On kaikenlaisia pelejä ja sovelluksia, omat harrastukset, työt, perhe, kaikki. Ja jos ajatellaan vaikka sitä OpenStreetMapia, niin miten sä ajattelet, että mikä ihmisiä imee kontribuoimaan siihen? No mun täytyisi nyt oikeastaan viitata tähän, täällä on niin ihminen, joka on enemmän OpenStreetMap kuin minä, se on Eduard tuolla istumassa ja mä just sanoin, että täällä on monia hienoja asioita. Nyt on niin kuin alkanut niin kuin kova pöhinä. Erilaiset mapathonit on saavuttanut suosiota. Humanitarian OpenStreetMap-toiminta, joka on tällaista katastrofitilanteiden yhteydessä tapahtuvaa kartoitusta tai ennaltaehkäisevää tai esimerkiksi tällaisen lääkärit ilman rajoja tyyppisten tai punaisen ristitoimijoiden kanssa tehdään kartoitusta alueelle, jossa ei ole karttoja vielä. Ja nämä ovat valtavan suosittuja ja täällä on niin todella iso kiinnostus tämän tyyppisiin asioihin. Luulen, että se nimenomaan, että kun sillä on selkeä suora vaikutus johonkin asiaan, tuntee olevansa avuksi, niin se on suuri motivaattori. Mutta toisaalta mä melkein haluaisin, että jos sä haluaisit vaikka vahvistaa tämän. Ei juuri sanoa just konkreettinen tavoite on aika hyvä asia vetää ihmiset mukaan projektiin. Miten esimerkiksi tai erilaisia kansalaistiedeprojekteja on maailmalla ihan valtavasti, varsinkin Jenkeissä. Ja siellä on myös joitain tällaisia niin kuin karttoihin liittyviä. Ja mä tiedän, että niitä on myös hyödynnetty esimerkiksi maanjäristystilanteissa niin, että sinne on ihmiset kerääntynyt kartoittaa sitä, että missä nyt on tullut maanjäristystuhoja ja missä ei. Niin miten sitten, jos tehdään monissa paikoissa, jopa eri puolilla maailmaa vähän samoja asioita, mutta erikseen, niin miten tätä voisi niin kuin jotenkin hyödyntää? Miten nämä toimijat voisi löytää toisensa? No ne on varmaan löytänyt. Ne veikkaa, että kyse on samasta toiminnasta. Ne alustat yhdistää, ne yhteisöt yhdistää, ne käytännössä tuntee toisiaan. On myöskin tämmöinen verkosto kuin MapTime, jotka on sellaisia pieniä, ne voi olla vaikka askartelukäämiä, niistä voidaan tehdä mitä tahansa kartoitukseen liittyvää.
Ja mä veikkaan, että Suomessa tämä mättötoiminta on osittain niin päällekkäistä myös tämän muiden Mäkäton juttujen kanssa. Meillä on varsin pienet piirit, ettei meitä riitä ihan hirveän moneen konfiguraatioon. Ja sitten kuitenkin, kun sitä kautta sitten kaikki ollaan siis kansainvälisistä yhteyksistä, niin verkostoista, tiedetään toistaan. Vähän samaa aihetta nyt käsitellään kuin edellisessä keskustelussa. Oletteko te törmänneet joihinkin ei-toivottuihin vaikutuksiin siinä, kun tietoa avataan kaikkien saataville? Kyllä me ollaan. Suuri ajatteli Lemmi Kilmister sanoi joskus, että häntä pelottaa, kun kaikki tieto on saatavilla. Ja meidän suhteessa tai tapauksessa ongelma liittyy siihen, että me ollaan aika paljon sitä vastuussa sillä hetkellä, kun me löydetään esimerkiksi vaikka muinaismuistoloiden alainen esine. Me ollaan vastuussa sitä esineestä, tietenkin tiedosta, kulttuurihistoriasta, mitä siihen liittyy, mutta me ollaan myös vastuussa sitten maanomistajalle. Eli harva maanomistaja haluaa, että kaikkialle kuulutetaan, että tällaista tavaraa löytyy sun maalta. Ja valitettavasti sellaisissa tapauksissa, joita on paljon uutisoitu, hienoja löytöjä tarkkojen paikkojen tai tietojen kanssa, niin valitettavasti on ollut nähtävissä, että lähestulkoon jokaisessa tapauksessa niin kyseiselle alueelle on ennemmin tai myöhemmin luvattomasti menty kaivamaan. Ja se on mielestäni erittäin suuri ongelma sekä meille että tietenkin ammattilaisille, millä me saadaan kitkettyä tämä luvaton kaivu pois. Sitä ei välttämättä ole määrällisesti paljon, mutta mitä enemmän harrastetaan, niin sen enemmän niitä myös tulee. Ja samalla, että kun tämä julkisuus on semmoista, kaikki kiiltävä kiinnostaa. Hehkutetaan, että nyt löytyy hopearahaa, tuot pellot täyteen. Kun se uutisointi on sitä, niin totta kai se vie niin ihmisiä mukanaan. Metallinetsijän arki ei ole sitä, mutta lehdistä jos lukee, niin siltä se näyttää. Valitettavasti ongelmia on. Mullakin on sekä arkeologia että kartat ovat molemmat hyvinkin lähellä sydäntäni. Ja sanotaan metallinetsijöille, kun on tämä DNA-puoli, niin sieltä voi löytyä näitä ihmisten luita ja kasvien jätteitä ja ihmissä voi olla myös jotain näissä arkeologisissa muinaisjäänteissä tautien DNAta, niin se tarkoittaa sitä, että te joudutte ottamaan sitten siinä ihan käytännön kenttätyössä huomioon jotain kontaminaatio, koska jos sitä DNAta halutaan, että jos siellä on sitten tatimaisin käsin pidelty ilman jotain tulikäsineitä tai syljetty, puolattu kouluja, mielenkiintoisia. Ajatellaan jotain vaikka Janakkalan miekkamiestä, että toivottavasti siitä jossain vaiheessa saadaan DNA. Se ei välttämättä ole se kaikista kiinnostavin tieteellisesti, mutta erityisesti sukutustiedosta kiinnostaa erittäin paljon. Nythän meillä on aivan upeita tulossa, että meillä on tulossa muinais-DNAta tässä nyt lähikuukausina, että Väinö Onkamon tämä Subrike-projekti kannattaa sitä seurata. Mäkin olen päätynyt tekemään kansalaistieteen tekijänä yhteistyötä Subrike-projektin kanssa, jossa on arkeogenetiikkaa. Tämä oikeastaan liittyy siihen vastuulliseen, jota Metallinetti sitä edustaa. Mä olen itse esimerkiksi tehnyt paljon sotavainajien etsintää. Se on yksi osa mun harrastustani ja siihen aiheeseen liittyy se, että mun pitää tietää, koska mä lopetan. Ja se hetki on täsmälleen se, kun on varmistunut siitä löydöstä. Eli mä en jatka sitä penkomista enempää ja enempää, vaan mä oon varmistunut siitä, niin paikat umpeen ja merkataan ylös ja sitten ilmoitetaan eteenpäin viranomaisille tai ammattilaisille, riippuen tapauksesta. DNA on mielenkiintoinen askel. Joo, toi voi olla, että sota tällaisten kentille jääneiden tunnistamisessa, että me geneettisen tutkimuksen harrastajat toivotaan, että löytyy tapoja tehdä yhteistyötä, kun me taas tunnetaan mahdollisesti elävien sukulaisten DNAt ja pystytään päättelemään, että mitä siellä kadonneiden on, tietyt haploryhmät ja semmoiset, jotka auttaa sitten identifioinnissa, joka on tietenkin ammattilaisten tehtävä, että se lopullinen identifiointi. Siellä oli kysymys.
Tämä nyt ei liity ihan siihen, mutta tuli esille tämmöinen tämä tiedon jakaminen. Mä yritin tämmöisen Hämeenvikiin saada, meillä on semmoinen 50 vuotta pitäjässä ilmestynyt vuosijulkaisu. Ja mä ajattelin, että se pitäisi saada ehdottomasti sinne Hämeenvikiin, että se olisi laajemmin luettavissa, koska meidän alueella saattaa olla paljon ihmisiä, jotka olisi kiinnostunut siitä tiedosta. Mutta sitten kyllä se oli Hämeenlinnan kirjaston kautta, tai siellä vetäjät, jotka sitä tai osittain toimittavat, niin se taisi johtua siihen, että tarvittaisiin kirjoittajilta luvat. Ja semmoinen julkaisu, joka sisältää ehkä 340 juttua, niin jo niitä olisi 50 vuotta tehty, niin miten tämmöisestä, joka varmasti luvat saisi, jos joku lähtisi niitä keräämään, mutta... Joo. Tässä nyt on tietysti näitä konsteja on niinku tavallaan kansalaistottelemattomuus tai institutionaalinen tottelemattomuus ehkä semmoisena käytännön konstina, mutta sitten tietysti tämmöiseen niinku alustan pyörittämiseen se ei käy oikein. Että sitten mennään niinku lain kirjaimen ja hengen mukaisesti ja sitten niinku vaihtoehdoksi tulee jo, että aletaan keskustelemaan siitä, että missä se laki toimii ja miten ei. Ja sitten kolmantena ehkä niin kuin erilaiset menetelmät ja teknologia, joka on aika niin kuin iso ja järeä ja pitkä tie, että aletaan keksimään sellaisia mekanismeja, millä niin voidaan tällaisia lupia alkaa kyselemään, että se tulisi mahdollisimman helpoksi. Oikeastaan minulla on ajatuksena, että tässä yhteydessä meidän on ihan pakko keksiä sellaisia, että niin kuin meillä on kuvia, joita ei voi suoraan laittaa sinne, että sano kuka tässä on. Vaan että ensin on jotenkin yritettävä selvittää, että kuka se ehkä olisi ja kysyä siltä joltakulta. Tai jotenkin, on jotenkin saatava ulos. Tietysti joku lainsäädännön vähän hellittäminenkin voi olla joku suojan hellittäminen, jos ei kysymystä ole mikään perin vakava asia. On kaksi asiaa, on tämä tekijänoikeus, joka tässä tapauksessa on se, ja sitten on tämä henkilön. Paljon muistitietoa jää, tai valmista tietoa, valmista kirjoitustietoa jää. Ja kaikki haluaisi nähdä sen, kaikki haluaisi jakaa sen ja kaikki haluaisi nähdä sen, mutta siinä on mahdollinen vaara. Herääkö muita yleisökysymyksiä vielä? Ole hyvä. Mä haluaisin kysyä teiltä molemmille saman kysymyksen, että nyt kun kansalaisena innostun ja haluan päästä mukaan näihin teidän juttuihin, niin miten aloitan? Nykästä hihasta hetken päästä. Meidän toimintaan pääsee kaikki mukaan, jotka hyväksyvät sellaisen vastuullisen metallinetsinnän periaatteet ja maksaa vuosimaksu. Eli kaikille vapaa. Nyt mä tässä takana täydentävän kysymystä samaan. Varmaan jotain välineitä tarvitaan. No ei kaikilla meidän jäsenillä ole metallinetsintä välttämättä. Että he voivat olla kiinnostuneita muuten vaan historiasta ja haluaa olla mukana. Ja toki meillä on lainalaitteita. Jokaisella metallinetsijällä, joka on pitempään harrastanut, niin kyllä niitä on siellä kaapin nurkassa mullakin. Välineurheilua, että aina pitää vähän saada hienompia ja hienompia. Kaikki on tervetulleita mukaan. No tietysti voi aloittaa Wikipediasta esimerkiksi. Sinne voi tehdä aika paljon tätä, niin sellaista, mitä niin voisi kuvitella, että tarvitsee jonkun uuden projektin, niin se kokeilee rajoja. Ja sitten vähitellen meilläkin alkaa toi osoite olla julkinen sitten vaan siinä. Hyvä, ehkä tähän aktivointiin on hyvä lopettaa. Päästetään vielä viimeisetkin keskustelijat sitten lavalle. Mutta keskustelua varmasti heidän kanssaan ainakin hihasta nytimislupa tuli jo, niin voi jatkaa sitten myöhemmin tänään vielä iltapäivällä. Kiitos molemmille.